Tervehdys sulle. Kuka olet? Mitä sä aiot meille esittää? Luuletko, että sä voisit olla talent? Hyvä, esitä meille. Laula. Okei, aletaan. Hyvä. Jes, joo, täällä on meininki. Saaks vähän musaa kovemmalle? Jatkoon ehdottomasti. Päällä. Mistä päällä? On päällä. Joo, eikö ne yleisö ei kuule? Kuuleeko ne yleisö nyt mua? Tää on päällä, ne väittää. No nyt se on päällä. Te olitte, istukaa ihmiset alas. Hei, tää on kaikkein paras tunnelma. Sai standing ovationin täällä näin seisova yleisö. Mä en oo koskaan, nyt on ollut ehdottomasti paras, mitä tapahtuu. Ja sit sä hurmasit, vedit siis lennosta tuolta noita nauhoitit mun juttuja äsken. Näinkö teit? Tehdään, hei, mä haluan tehdä nyt yhden, koska mä oon härveli hullu, mä rakastan kaikkia laitteita. Ja nyt, koska sä oot ilmeisesti ihan helvetin, siis todella hyvä tässä. Ja anna mä yritän jotain. Eli jotain, mä teen vertailun. Haluatko sä yrittää tuossa scratchailyä vaikka? Ihan mitä vaan. Siis varmaan mä osataan kyllä rumpuja, että mä voin scratchata ehkä ihan sattumalta kohdalle. Mutta pistä joku sellainen, mä voin yrittää jotain. Tee mulle eteen ja sitten mä teen uudestaan. Okei, tehdään silleen. Mä koitan kanssa sitten, me saadaan tähän tämmönen empiirinen vertailututkimus, että onko kaveri talentti vai ei. Ja mä olen tietysti se vertailukohta. Tästä tulee mielenkiintoista. Kummalla kädellä mä teen? Siis oikealla kädellä. Joo, tällä kädellä, joo. Toisella kädellä. Toisella kädellä, okei, kiitos. Niitä oli 2. Okei. Pääsenkö mä jatkoon, että mä veikkaan. Okei, yksinkertainen juttu.